ほうほうほう、カイキポヤパレラタトゥタトゥラリトホホホ、テルベットラヤレケラロル、ウテンヨウルカレンテリン。Siis videojoulukalenteriin. Minä olen Videopukki ja sinä katselet ohjelmaa. Suoraa ohjelmaa. Tampereen videotunturilta. Ohohohoho. Ja tässä ohjelmassa minä kerron aina joka luukussa teille yhdestä elokuvasta. Ja sinun tehtäväsi on heti kun tiedät mistä puhun, on tietää mistä... Tai painaa sitä tykkään nappia ja sitten lopuksi, jos haluat voittaa tämän kotio pukinkonttiin kiikutettuna, postitse tai noudettuna, niin kirjoita siihen kommenttikenttään kommentti joko, että vitu jees tai jotain, haista paskoa tai jotain semmoista. Kaikkien kommentojen kesken arvotaan sitten tämä kyseinen elokuva, mikä se ikinä sitten onkaan. Elikkäs aloitetaan tästä nyt sitten. Luetaanpas ensin vähän tätä takakantta siinä sitten. Oi, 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 tämä on Pukin lempisuosikki aihe, science fictioni. Vuonna 2035 JKR-robotit on ohjelmoitu elämään sopusoinnussa ihmisten rinnalla, ja he ovat osa jokapäiväistä arkea, kun robotiikan erikoislaitoksen USR nerokkain tiedemies löydetään kuolleena, Chicagon rikosetsivä Detective Spooner lähetetään tutkimaan tapausta. Robottipsykiatri Dr. Susan Calvin avustuksella Spooner päätyy mahdottomana pidettyyn teoriaan. Pääepäily voi olla robotti. Mitä lähemmäs totuutta Spooner pääsee, sitä hengenvaarallisuus leikki muuttuu. Ajan käydessä vähin pintaan nousee paljon unohdettua pahempi uhka, jonka käsissä saattaa olla jopa ihmiskunnan kohtalo. Siinä kuulitte. Tämä elokuva on vuodelta 2004 ja sen on ohjannut semmoinen jäpä kuin Alex Proyas. Ja tämä on semmoinen, mikä taisin nähdä elokuvateatterissa ja enkä tykännyt kyllä jälleen kerran. En tykännyt oikein paljon paskaakaan tästä. Tämä oli Suggested by Isaac Asimov. Elikäs tämä kuuluisa science fiction kirjailija. Mutta ja siis ilmeisesti iRobot on hänen yksi kuuluisimmista teoksistaan sitten. Mutta tämä elokuva kuitenkin, vaikka sisältää mielenkiintoisia science fiction ideoita, niin ei kyllä kuule ole mitään muuta kuin tämmönen ison budjetin Will Smith, tämmönen action rämistely, perkele sentä. Ja se mua vähän vituttaa, että niin kuin, siis kaikki niin kuin mielenkiintoiset ideat on tosiaan hautautuu tämmöiseen niin kuin tyhjänpäiväisen turhan niin kuin rymistelyn alle. Tässä on monta action set piecesiä, missä aina näitä tämmöisiä robotteja, mitkä näyttää tosi paljon siitä, niitä klooneilta tosta Star Wars, niistä prequeleista. Semmosia pyörii siellä ympäriinsä niin perkeleesti vipeltä ja kaikki on tehty CGI:nä. Lisäksi mun täytyy sanoa, että Will Smith, tässä näyttelee Will Smith, hänen hahmonsa on hyvin ylimielinen ja siis tämmönen hyvin lapsellisesti käyttäytyvä henkilö kyllä. Eli sillä on trauma, että vuosia sitten robotti pelasti hänen henkeensä, kun hän yritti mennä pelastamaan pikkutyttöä, joka oli uppoavassa autossa sitten. Ja sit se syyttää kaikkia robotteja siitä, että robotti sitten on pilannut, niinku, tai hän robotin takia sitten niinku, tämä pikkutyttö kuoli. Vaikka siis robotti on toiminut ihan oikein, tämä laite on toiminut täsmällisesti oikein ja se on se laski, että sillä on suurempi mahdollisuus pelastaa tämä Will Smith siinä sitten. Ja tämä jätkä on niin lapsellinen, että se syyttää kaikkia robotteja. Mä ymmärtäisin, jos se olisi ollut niinku joku semmoinen, tiedätkö, toimintavirhe tai joku semmoinen, mutta ei. Tässä se on niinku syyttää vaan ja tämä alkaa kohtauksella, missä se robotti juoksee laukun kanssa ja Will Smith menee sitten. Ja mitä vittua, se on pöllinyt laukun ja juoksee sen perässä ja sitten hakkaa sen robotin tälleen. Ja sitten käykin ilmi vaan, että se on tuomassa jotain lääkkeitä sille omistajalleen tälleen. No, joo, juoni on tämmönen tyypillinen detective story ja sitten tässä on tämmönen robotti, joka ajattelee. Ja itse asiassa tämä ajatteleva robotti onkin parasta antia tässä leffassa, mutta... Mä en tiedä, en ole lukenut tätä Isaac Asimovin kirjaa, mutta mä vähän veikkaisin, että se robotti on niinku sen tarinan keskiössä. Ei suinkaan sitten tämä detektiivi, joka käyttäytyy lapsellisesti. Niin, se tutkii sitä murhaa, se niinku vittuilee kaikille siellä, kun se menee sen robottitehtaalle sitten ja näin. Joo, tämä vissiin ilmeisesti oli tämmöinen pienemmän budjetin elokuva, mutta heti kun Will Smith kiinnitettiin tähän, niin budjetti niinku
10-kertaistuu ainakin, ja sitten sinne tuli niin kun, tiedätkö, lisättiin paljon actionia, kaikkia cooleja hidastettuja kohtauksia. Joo, siis tämän huomaa niin, että tämä on niin kun Matrixin vanavedessä tehty elokuva. Tässä on tosi monta kohtausta sellaista, joku robotti niin kun hidastettuna lentelee siitä. Kymmeniä robotteja, satoja robotteja hyppii sieltä hidastettuna, sellainen coolisti jää sillä, ne tipahtaa lattialle, ne jää sitten sen asentoon. Niin kuin. Ihme, kun ei vielä niin kuin joku vedä jotain niin kuin hidastettuja karatepotkuja, niin kuin se olisi vielä puuttunut tästä. Ja I'm sure he niin kuin miettii siis semmoista. Siis niin kuin ihan oikeasti, niin kuin, siis mua ei niin kuin kiinnosta montako kertaa. Esimerkiksi siellä niin kuin lopussa ne on siellä jossain, totta kai siellä, robottitehtaalla on semmoinen ydin, semmoinen niin kuin aivoydin, mikä pitää sitten räjäyttää tai jotain. Totta kai se on jossain niin kuin erittäin niin kuin typerässä paikassa, ilmastointiventtiilissä. Ne roikkuu siellä jossain metalliputkissa tällä ja se kamera kiappuu tällä. Mutta hei, siis tässä vaiheessa mä olin jo silloin, että hohojaa, siis kun ei mua kiinnosta montako kertaa kamera kiappuu, koska mä tiedän, että tää on kaikki tehty niin kuin CGI-studiossa, niin kuin ei se vaan kiinnosta. Ja niin kuin semmoinenkin tuli mieleen, että niin kuin, vaikka mä tässä paskaa puhun, mutta siis periaatteessa aika hyvin nämä on tehty kuitenkin, siis hyvin tehty tietokoneella nämä. Ja kuinka vähän loppui jo lopuksi, niin kuin, tämäkin on melkein 20 vuotta vanha leffa tämä mistä mä puhun nyt, niin ei ne efektit juuri sen enempää ole tästä niin kuin kehittynyt sitten. Että ainakin tämmöinen mielikuva mulle tuli. Ehkä kun mä kattelin tämän DVD, niin ehkä siitä ei vaan niin kuin huomaa sitä, että sitä DVD-resoluutista, kuinka paska oikeasti tässä ne efektit on, mutta en mä kyllä näe mitään syytä, miksi mä katsoisin tämän uudestaan kyllä. No, jos sä nyt tykkäsit, tai siis jos sä oot painanut tykkään, niin sä varmaan arvasit jo, tai tiesit sitten, mistä elokuvasta mä puhun. Elikäs meikäläinen puhuu tästä iRobotista. Kyllä, mulla on tässä tämmönen hieno slipcover-versio siitä, sitten tämmönen DVD-versio kyllä. Ei tää nyt paskimpia filmejä, mitä mä oon ikinä nähnyt, mutta siis kyllä se nyt kattelee kerran, mutta ei tää nyt kyllä mitään kyllä niinku kauheasti kyllä niinku varmasti on koti jo kerrottavaakin. Kyllä tämä elokuva sitten kyllä missään niinku mitenkään päin ajateltuna kyllä. Mutta kyllä mä tälle varmaan, voin mä lätkäistä tälle 2,5 tähteä. Ei tää nyt sellainen tylsältä tuntunut, eikä näin. Ja niin kun se robotti oli hyvä, mikä puhui siinä ja oli niin kun ajatteleva olento ja näin. Ja Will Smith, vaikka mä nyt haukaisin hahmo on lapsellinen, on, Will Smithillä on kuitenkin semmoista poikamaista karismaa, joka jaksaa kyllä sitten kannatella tämmöisen science fiction elokuvia. Ja Will Smith on tehnyt aika paljon tämmöisiä, tämän tyylisiä science fiction elokuvia. Tulee I Legend ja mikä Afterlife ja kaikkea tämmöistä. Will Smith taitaa tykätä science fictionista sitten kyllä. Mutta ehkä palataan vielä pikkujoulun aikana Will Smithiin toisessa elokuvassa. Mutta nyt sitten, jos haluat tämän postitettuna pukin konttiin, niin kirjoita tähän videokenttään tänne videon alapuolelle sitten oma kommenttisi, mitä oot mieltä iRobotista tai joulukalenterista tai ylipäänsä maailman menosta, niin videopukki kyllä kuuntelee ja arpoo sieltä sitten niin kuin tämänkin luukun voittajat. Ei muuta kuin huomisiin. Huomenna on sitten itsenäisyyspäivä ja arvuutellaan sitten suomalaista sota-elokuvaa. Oi, perkele mahtavaa. Ja nyt kun on huomenna vapaa päivä, niin videopukki lähtee tästä polttelemaan vähän crack-kokaiinia ja juomaan viskiä suoraan pullon suusta. Se on huomiseen sitten. Se on moro.